konsepti vakava. Jos ei osaa lukea käyttöohjeita, onko ihmisiä vain kahdenlaisia, hyviä ja pahoja. Psykoosissa aivot leikkaakin, on se hullu etsin käykin, onko ihmisiä vain kahdenlaisia, hyviä ja pahoja. Taidan olla aikuinen, mutta en varma onko tyytyväinen, kun päivä suurin uutinen on naapurin rintasilikoinen. Taidan olla aikuinen, onko oikea ihminen. Niin, te olette kaikki varmaan joskus riidelleet. Ehkä. Tämä kertoo siitä. Ja tästä ehkä jotkut tai kaikki on käynyt joskus siellä keltaisella talolla, niin tämä laulu on sitten tehty siitä keltaisesta talosta. Thank you.
jatkan rappaletta kivojen takutusta jälkeen, kiitos. No, take color, only softness the love. Don't say the rules, but the flow sparkle far. Keep my hand, dude on the couch. Want to press in my mind this house. Ei tarkoita mitään, joten tämä from piti lisätä sitten tänne perään. Nyt tuleekin vaikea biisi, koska tämä ei ole oikein sujunut tässä viime päivinä, mutta kokeillaan. Tämä on coveri, tämä ei ole minun, ainakin B.B. King on laulunut tämän, mutta en tiedä kuka sen on oikeasti tehnyt. One kind favor I ask of you. Oli neljä kirjainta, tota naiset, jolloin maistelivat
tyytyväinen jälleen riittänytkään. Hetken kuumaa vartaloa, kuumaa sitä riittäminen koskaan he saa. Kirotut miehet, rakkautensa pienet he menettävät aamukahveillaan. Kerran oli nainen, jolla mekossaan kolibri. Eli selän uumaa himoitsi, mut jaloissansa painokivinen. Mitä saikaan aikaan tuo oikea nainen, jota huomannetti siellä kukaan muu? Iltaisin mies katsi, iltaisin mies muisteli, kuinka sen naisen menetti, kun alat juurtuivat lattiaan kuin puu. Hetken huumaa vartaloa, kuumaa sitä riittäminen koskaan he saa. Sen tunteen, joka vie meren pohjaan paineen syleilyyn. Kun hetki on huumaa, vartalo vain kuumaa, ohtavaa kiveä, mieli on pimeä, talon kirottujen paikan he silloin saa. Hetken huumaa, vartalo huumaa, sitä riittäminen koskaan he saa. Thank you.
mieli se väsymätä, voi teetä narvoton kaunilla päreillä, älä pelkää. Kutsuin sen itse luoksesi, vaikka olo silloin on turvaton, myöhemmin se hetki on valtaan. Luvaton, ota se vastaan, kaikki onkin varsinkin jos tuntuu, että kaikki onkin toisten vikaa, heitä itsesi seinään, jos pelottaa. Varsinkin jos jumittaa. Sitten soittaa vielä yksi laulu, kun tämä on kuitenkin maailmanpelastuskiertoa, niin tämäkään ei ole minun oma lauluni, mutta tämä sopii niin hyvin maailmanpelastuskierrokselle. How many roads must a man walk down before you can see some man? And how many seas must the white dove sail before she can sleep in the sun? And how many times can a caracals fly before they are forever banned? The answer, my friend, blowing in the wind, the answer is blowing in the wind. And how many years can some mountain exist before they are washed to the sea? And how many years can some people and how many times can the man turn his head, pretending he just doesn't see? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. And how many times can a man look up before he can see the sky? How many years must the one man have before he can hear people cry? And how many days will it take till he knows that too many people and animals and other things have died? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. It's blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Kiitoksia. Moi. Voimme varmaan sitten kiittää teitä ja sitten Liila, tervetuloa tänne lavalle.
varmaan seison.